Puisia huonekaluja Kuhmoisissa valmistava yritys sai jatkajan puolivahingossa. 3 nuorta puuseppää jatkaa nyt perinteistä yritystä. Tavoitteena on saada huonekaluja entistä laajemmin maailmalle. Uudet yrittäjät ottivat Puulonin johdettavakseen viime syksynä. Yrittäjä Unto Sarvala ehti tehdä puusta huonekaluja Kuhmoisissa 40 vuotta. Alkoi olla aika pohtia yrityksen tulevaisuutta. Työssäoppimisjaksolle tuli puuseppä-opiskelija Olli Hietajärvi. Anet Järvi sitten suulana miehenä siinä päätti kysästä sitten Untolta, että kun sinäkin olet noin vanha mies, että mikäs on sitten firman jatko? Ja Unto siihen totesi, että ei ole jatkajaa ja totesin vaan samassa pöydässä, että oonhan minä täällä. Ollin ei tarvinnut kavereitaan pitkään suostutella mukaan yritykseen. Johtotroikkaan kuuluvat Ollin lisäksi tuotannosta vastaava Jaakko Järvi sekä myyntiä hoitava Tuumas Nordström. Eli me löytyy ihan Euroopasta jälleenmyyjiä ja kohteita, mihin ollaan toimitettu muun muassa Holiday Clubille Ooreen. Yritys työllistää lisäksi 3 kokenutta puuseppää. Nuorilla yrittäjillä oli valmiit tuotantotilat, tuotteet sekä myyntikanavat. Uusia myyntikanavia on jo tulossa. Ollaan monikansallisten toimijoiden kanssa aloittamassa yhteistyötä ja ei ikinä tiedä, mihin asti päästä. Yrityksessä aiemmin toimineiden kotimaisten suunnittelijoiden lisäksi Puulon aloittelee yhteistyötä muotoilija Eero Aarnion kanssa. Tavattiin tuossa muutama viikko sitten ja nyt ollaan suunnittelemassa, miten niitä valmistettaisiin ja mahdollisimman pian tuodaan sitten kuluttajamarkkinoille. Onko kaduttanut, että tuli möläytettyä se, että tässähän minä istun? No ei ole kyllä kaduttanut ollenkaan. Että lähinnä tämä on vaan se äärimmäisen miellyttävä ja mukava tilanne, että päästiin näinkin helposti työhön ja yrittämiseen kiinni. Pelottihan ja mietityttää vieläkin, mutta tosiaan jos pakko se on sitä itse yrittää, että ei tänne kukaan meitä tule hakemaan tekemään uusia kasvavia yrityksiä, että se on jostain lähettävää.